valmistaudutaan uuteen vuoteen ja sitä juhlistetaan ihanalla chorizo-salaatilla. Sen kanssa mä oon leiponut itse tehtyä patonkia ja sitten se kruuna on sinne ihanan virkistävä juoma, mihin tulee granaattiomenaa. Eli aletaan hommiin. Leikellään ensin tää chorizo-makkara tosi pieni. Sen jälkeen tehdään paistiin perunoita. Mulla on tossa jo keitettynä 6 isoa perunaa. Kiikotaan nämä perunat. Ei tarvitse tulla ihan mitään hirmu pieniä palasia. No niin, siinä on tässä olleet pennot valmiita. Vähän pistetään oliiviöljy tänne pannulle. Sitten perunat paistumaan. Ne saa siinä rauhassa paistua ja välillä tietenkin sekoitellaan niitä. Tässä vaiheessa tehdään sipuleista semmoisia aika rouheen kokoisia paloja. Tuntuu, että meidän pennot alkaa saamaan ihan mukavasti väriä, niin saadaan pistää nämä sipulit sinne sitten mukaan. Mä lisäsin chorizo-makkarat tänne joukkoon, että saa olla tässä ihan rauhassa, kunnes chorizot on saanut vähän väriä. Tässä vaiheessa mä teen sen virkistävän drinkin itselleni. Nyt kun on juhlat tulossa, niin mun mielestä on kiva vähän panostaa lasien koristuksiinkin. Mä laitoin tähän sitruunamehua tässä lakelle, lautaselle, ja sen jälkeen mä upotan se hienoon sokeriin. Ja tästä tulee tämmönen kaunis, huurteinen, vähän niinku kristallihileitä oleva lasi. Ja sit mä oon aiemmin tehnyt granaattiomenen siemenistä tämmösiä tosi kauniita jääpaloja. Vähän on kuin lumihiutaleet, mitkä on saanut koristukset. Näitä on kiva pistää laseihin. Sitten mä annan muutaman vinkin, mitä se granaattiomena saa näppärästi ne siemenet sieltä pois. Eli otetaan granaattiomena, hierotaan sitä vähän pöytää vasten niin, että kuuluu sinne oikea rutina, että ne siemenet irtoaa sieltä reunoista. Sitten mä leikkaan tätä melkein läpi. Sitten kannattaa ottaa iso kulho, niin sieltä ne tippuilee ne granaattiomenasiemenet. Yksi jääpala lasiin. Sitten voi laittaa vähän sitruunaa. Ja sitten mulla on tässä vähän minttua. Ja sitten mulla on ihan tämmöistä sitruunamakusta kivennäisvettä. Ihanan virkistävää. Tässä kokatessa alkaa jo tulee vähän kuuma. Ja vieläkin tulee pian, joten aletaan sitten menee se chorizo-salaatin kimppuun. Mulla on tässä 1 rasiallinen kirsikkatomaatteita. Ja laitetaan tuossa ihan loppuvaiheessa ne kirsikkatomaatit sinne joukkoon vielä tuon paistinpannulle niin, että ne saa vähän lämpöä. Aika iso nippu persilja. Ja tätä ei tarvi mitään erikseen hirveästi hienoilla. Pitää vaan ihan rouheasti käsin tästä nyhtää sitä ja laittaa tuonne joukkoon. Otetaan tällaisen valmis pussiin, koska ne on niin helppoja ja ne on ihan käyttövalmiita tällaisena. Meidän salaatti alkaa olla valmis ja hei, mä haluan kiittää tästä aivan ihanasta huikeasta vuodesta teidän kanssa. Skål ja hyvää uutta vuotta 2016. Nähdään taas, moi moi!